Katsotaan vähän viitehöytä tämmöisellä pikademolla. Meillä on tässä skripti, jossa on kaksi taulua, joka luo siis kaksi taulua, käyttäjä- ja viestitaulut. Käyttäjätaulun perusavain on käyttäjäniminen surrogaatti, sitten sillä on lisäksi tuo käyttäjätunnussarake. Viestitaulussa on viestiniminen surrogaatti perusavaimena, sitten siellä on muutama aika, otsikko, sisältö, kenttä, joka liittyy siihen itse viestiin, ja sitten on tällainen käyttäjäniminen sarake, joka on itse asiassa viiteavain, joka kertoo, että kuka on se käyttäjä, joka viestin on kirjoittanut. Ja sitten meillä on muutama insert-lause, joka luo vähän sisältöä sinne. Katsotaan sitä hetken päästä. Luodaan se kaksi kanta. Vihreitä merkkiä näyttää, kaikki on kunnossa. Ja tehdään tuommoinen SQL-kysely nyt. SQL-kysely tulee meille nelossetissä, mutta tässä niin kuin kyselyssä me haetaan kaikki tiedot käyttäjätaulusta ja linkitetään siihen sitten kunkin käyttäjän yhteyteen tieto, että minkälaisen viestin hän on kirjoittanut, ja sitten me ajanmukaisesti näytetään ne kaikki saadut rivit. Eli meidän sisältö tässä kannassa on nyt sellainen, että käyttäjä 1, eli Peku, on kirjoittanut viestin, heräsin just onko myöhässä. Sitten 2, eli Antsu, on kirjoittanut viestin, joo, sait nollan. Sitten Peku on taas sanonut, että jatkan nukkumista, ja sitten Antsu on jonkun tuollaisen lopulta tuollaisen virallisen infotiedotteen laittanut menemään. Ja nythän tämä viimeinen käyttäjä täällä on siis itse asiassa viiteavain siinä viestitaulussa, joka kertoo, että kuka sen viestin on kirjoittanut. Näiden totta kai täytyy olla samat, jotta ne rivit sitten yhdistetään. Eli jotta me tiedetään, että kuka on se käyttäjä, joka on sen viestin kirjoittanut. Ja jos meillä täällä skriptissä ei ollut minkäänlaisia viiteehdon säilyttämisen sääntöjä, joka tarkoittaa käytännössä sitä, että silloin säilytysmekanismina tai säilytystapana tai viiteehdon valvonta, ylläpitomekanismina on estäminen. Ja tämähän näkyy sillä tavalla, että jos mä yritän poistaa täältä käyttäjän, vaikkapa ton Pekun, eli käyttäjä ykkösen, niin saadaan virheilmoitus, cannot delete or update a parent row. Eli nythän käy niin, että koska tietokoneenhallintajärjestelmä katsoo, että jos mä poistan käyttäjän Peku, niin kantahan menee ihan mötyrälleen sen takia, koska Pekullahan oli näitä viestejä täällä. Eli viestit 1 ja 3 on itse asiassa kumpikin Pekun kirjoittamia. Jos me Peku poistetaan, eikä näille viiteavaimille täällä tehdä yhtään mitään, niin kanta ei ole ehjä enää siinä vaiheessa. Sen takia se estää nyt, että me ei pystytä poistamaan. Ainut keino, miten me pystyisimme poistamaan nyt tämän tällaisen tilanteen vallitessa, se Peku, ja meidän pitäisi poistaa sitä ennen hänen viestinsä. Oho, nyt menee kyllä ihan keturalle, siis täällä pitäisi lukea viesti, where käyttäjä on ykkönen. Eli poistetaan sellaiset viestit, jotka on Pekun kirjoittamia. Nyt hävisi viestit, sen jälkeen voidaan hävittää käyttäjä, ja nyt meillä ei ole enää kuin Antsu siellä paikalla. Jos me halutaan nyt tehdä tämä niin kuin automaattisesti, niin silloinhan me voitaisiin määritellä sellainen viiteehdon sääntö, missä ne muutokset, tässä tapauksessa poistot, vyöryvät käyttäjätaulusta viestitauluun. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kun me poistetaan käyttäjä, niin samalla poistetaan hänen kirjoittamansa viestit. Ja tämä on aika tyypillinen tällainen viiteehdon säilyttämissääntö. Se määritellään yksinkertaisesti silleen, että se viiteavaimen perään kirjoitetaan on-sana ja sitten se tapahtuma, aika tai eventti, delete, ja sen jälkeen se viiteehdon säilyttämissääntö, eli cascade tässä tapauksessa. Se on se vyöryttäminen. Luodaan kanta uudelleen. Katsotaan, mitä meillä nyt on sisällä. Siellä on taas ne kaikki alkuperäiset viestit. Nyt kun me poistetaan käyttäjä, niin käytännössä pitäisi tapahtua sama, mikä äsken tapahtui niillä kahdella selektilauseella, eli siellä hävisi Pekun tiedot, ja sieltä hävisi kyllä Pekun kirjoittamat viestitkin. Eli homma toimii ihan okei. Mutta nyt jos meillä olisi, me haluttaisikin päivittää, eli haluttaisiin päivittää Antsun käyttäjätunnus, set, käyttäjä 20, where, käyttäjä on 2, eli kakkosesta käyttäjätunnus, käyttäjän
2, eli Antsun perusavain halutaan päivittää arvoksesta 2 arvoon 20. Ja tästä tulee luonnollisesti virheilmoitus, koska nyt siellä on päivitys, viiteehöyden määrittelysääntö on edelleen se restrict, koska sitä ei ole määritelty tänne. Mutta jos me haluttaisiin myös muutosten vyöryä, joka on hyvin tyypillinen tilanne totta kai, niin silloin meidän pitäisi lisätä tänne myös toinen sana on update cascade. Tällähän nyt ei ole siis mitään väliä, että minne täällä kirjoitetaan. Luodaan uudesta ja nythän me jos katsotaan taas kantaa tai tilannetta. Päivitetään nyt se 2.20. Katsotaan uudestaan. Nyt huomataan, että nyt se on se päivityskin mennyt läpi ja muutokset on vyörynyt tänne viestitaulun viiteavaimeen. Mitä sitten? Siis tämähän tilanne oli sinällään monessa tapauksessa hyvin käyttökelpoinen, mutta tässä, esimerkiksi tässä meidän keissä, kun me poistetaan nyt nämä PEKU-viestit, niin vähän hassuahan siinä on, koska täällä meillä on tämmöinen viestiketju, mihin Antsu on vastannut ja siellä ei 2-3 viestistä on hävinnyt. Tämä on tällainen yksinäisenä tilpehöyrinä tuolla mukana. Eli parempi tässä tilanteessa varmasti olisikin sellainen viiteehöyden säilyttämissääntö, missä vaan yksinkertaisesti poistetaan se käyttäjä ja hänen kirjoittamansa viestit niin asetetaan sellaisiksi viestiksi, että niillä käyttäjä ei ole olemassa. Että ne viestit käytännössä säilyy, vaikka niiden käyttäjä on poistunut. Ja sellainenhan on nimeltään tyhjääminen. Ja meidän pitää muuttaa siis poistosääntöä siten, että kaskeiden sijaan me tyhjätään, eli laitetaan tänne set null. Ja nyt meidän päivityssääntö sanoisi, että päivityksessä vyörytetään muutokset, mutta poistamisessa tyhjätään. Eli käytännössä tarkoittaa, että asetetaan viestitaulun viiteavain käyttäjä nulliksi silloin, kun käyttäjä poistetaan. Luodaan kanta. Ja nyt siellä näkyy punainen ruksi, joka sanoo, että ei me voida tuollaista luoda. Ja problematiikkahan löytyy siitä, että kun me yritetään sanoa tuon viiteehdon säilyttämissäännössä, että meidän pitää tyhjätä toi käyttäjäsarakkeen sisältö silloin, kun se siihen viittaava käyttäjä on poistettu, niin tämä ei voi mennä tietenkään läpi, koska meillä täällä sanotaan not null täällä käyttäjäsarakkeen määrittelyssä. Se ei siis, tässä on ristiriita, että siis yrittää asettaa null-arvon sellaisen sarakkeeseen, missä sanotaan, että sillä ei voi olla not null-arvo, sillä ei voi olla null-arvoa ollenkaan. Joten me poistetaan tuolta tuo not null-määre ja ajetaan kanta uudelleen. Nyt se menee lävitse. Katsotaan, minkä näköistä dataa. Eli meillä pitäisi olla sama alkutilanne jälleen, kyllä. Ja nyt me poistetaan PEKU tuolta ja katsotaan viestejä. Ahaa, nyt näyttääkin, että meillä on vain 2 viestiä, mutta se johtuu, että meidän tämä kysely on nyt tässä tilanteessa ei ole aivan riittävän. Näitä me keskustellaan sitten ja mietitään sitten sen elosuosassa tarkemmin, mutta muilla muutoksilla me nähdään nyt, että siellä poistettiin itse asiassa se PEKU-käyttäjä, ja koska se PEKU-käyttäjä oli kirjoittanut viestejä, niin niiden viestien, sen sieltä myös poistettu ne, niin viestien käyttäjä viiteavaimen arvo on nulle. Jotenka PEKUn kirjoittamat viestit on olemassa, mutta niiden käyttäjä viiteavaimessa on nulle, eli sitä käyttäjätä ei ole enää olemassa. Tähän voidaan laittaa siis tehdä ohjelmallisesti sitten laittaa vaikka siihen, sen sieltä tulostaa nulli sinne, niin laittaa vaikka sinne, että käyttäjä poistunut tai jotain vastaavaa tulostaa sen käyttäjätiedon tilalle. Joo. Ei kai tässä sen ihmeempiä. Tosissaan jos se määrittely ilman näitä on delete, set, nullia tai kaskeidia on aina se estäminen, jos te haluatte määritellä ihan eksplisiittisesti, että haluatte vaikka päivittämisen estää, niin silloin tänne tulee avainsana restrict. Eli tämä vastaa nyt sitä samaa tilannetta kuin ilman koko tätä on update-lausetta. Hyvä, näillä mennään.